Hyvä asiakas, tervetuloa Autokiltaan tutustumaan uuteen Transit Custom pakettiautoon. Järjestämme teille nyt koeajomahdollisuuden virtuaalisesti näin tietokoneen välityksellä. Kuljettaja pystyy säätämään ohjauspyörän sekä syvyys- että korkeussuunnassa. Ja takaa näin ollen kuljettajalle erittäin hyvän ajoasennon. Autossa on 6-vaihteinen vaihteisto ja ykkösvaihteen vieressä pakki löytyy pakkilukon alta. Sen jälkeen lähdemme liikenteeseen. Kaikissa Transit Custom-malleissa vaihteisto on 6-vaihteinen ja moottorivaihtoehtoja autossa on tehoiltaan 3 eri versiota. Kaikki moottorit ovat 2,2 litraisia ja teholukemat 100, 125 tai 155 hevosvoimaa. Kaikissa Transiteissa on uudet etuvalot ja myöskin kiinteät kaarrevalot vakiona kaikissa malleissa. Autoja on 2 eri varusteluvaihtoehtoa. Autosta löytyy Trend-malli ja sen lisäksi hieman varustellumpi Limited-malli. Tämä kyseinen auto on Trend-varusteltu Transit Custom. Jos katsomme sitten, mitä uutta autossa on ohjaamon puolella. Transitin penkinsäädöt ovat muuttuneet, eli meillä on tässä penkin korkeuden säätö, etureunan säätö erikseen. Peilinsäädöt löytyvät tästä oven päältä. Valokytkin, kyynärnoja penkistä sekä ristiselän tuen säätö. Kuljettajan edestä löytyy säilytyslokero, jonka pohjalla on 12 voltin latauspistoke esimerkiksi navigaattorille. Sieltä löytyy USB-pistoke ja AUX-liitin. Autossa on reilusti säilytystilaa niin ovitaskuissa kuin täällä alhaalla. Pullotelineitä useampia ja vaikka matkapuhelimelle sopiva säilytyslokero tässä vaihdekepin edessä. Ylhäältä löytyy säilytyslokero papereille. Sen lisäksi meillä on matkustajan penkin alla todella reilu säilytyslokero. Uuden Ford Transit Customin saat 2 eri tavaratilan mitalla. Tämä auto on niin sanottu pitkä malli, jonka tavaratilan mitta on 2 metriä 85 senttiä. Tässä meillä on putkia, jotka ovat 3-metrisiä ja Transit Customissa on pitkän tavaran kuljetusluukku, johon meillä on mahdollisuus laittaa kyseiset 3 metrin putket. Ja meillä jää vielä noin 30 senttiä tilaa tuonne tavaratilan peräosaan. Ja täältä katsottuna meillä on helppo työntää pitempäänkin tavaraa pitkän tavaran kuljetusluukkuun. Ovet kääntyvät sivuille, helpottavat lastausta muun muassa trukilla. Kuten näette, auto on täydellisesti uusittu. Tervetuloa koeajamaan Autokiltaan
voit varata ajan meiltä puhelimitse tai tulla vaan käymään ja koeajamaan uusi Ford Transit Custom.